Antti mennä. No niin, Juha sai hienon kalan tuolla 18-senttisellä sikariolla ja se mikä on positiivista nyt varsinkin Juhan alkutaipaleella ollaan tässä niinku hauki matkassa, niin tämä kalan käsittely, niin kun se ei ole pelkästään sitä, että me heitetään ja saadaan kalaa ja väsytellään ja sitten jollain tavalla se irrotetaan, vaan kyllä se niin kun irrottaminen varsinkin näin kesälämpöisillä, niin se on aika tärkeää ihan omankin turvallisuuden kannalta ja erityisesti oman turvallisuuden kannalta. Ne välineet pitää olla pitkävartiset pihdit, katkaisupihdit mulla on ja sitten mulla on vielä tämmöinen kalankäsittelyhanska, jos näin voisi sanoa, että se vähän suojaa käsiä, koska se on tosi terävät hampaat ja sitten tosi helposti raastavat sellaiset evät. Nyt on kaksi perusotetta kalalle, joko niskaote tai liplock-ote. Mä voin ne molemmat tästä näyttää, eli niskaote on se, kun otetaan kalan tästä käytännössä kiduksista kiinni. Ja vähän uskalliammin otan kiduksista kiinni ja nostetaan se kala tällä tavalla. Se avaa suunsa automaattisesti, kun tosta otetaan. Toinen ote on se liplock-ote, eli viedään, nyt se kala riehuu. Viedään käsi tänne ensimmäisen, ei näihin kiduskaariin, vaan tänne kiduskannen alle viedään ja sillä taitetaan vähän niin aukeaa suu. Suosittelen, että 3 kilon kalat ja alle, niin otetaan niskaotteella, koska niillä on huomattavasti pienempi se kidus. Kansi ja kiduskaari siellä. Pirteitä kavereita. Erittäin pirteitä kavereita ja sen takia nämä otteet onkin tärkeitä. Koska jos sulla on liukkaasta kalasta huono ote ilman hanskaa ja se rupeaa riehumaan se kala, niin saat helposti koukut käteen. Sitä on sattunut paljon. Ja sen jälkeen niin kala takas veteen. Nyt meillä on se tässä haavissa, niin me voidaan katsoa, että se virkoo. Yksi hyvä juttu, minkä huomaa heti, että nyt kun mä oon pitänyt sitä niskasta tuolta kiinni, niin tää kiduskansi, se painautuu tonne periaatteessa lukkoon, niin tärkeetä on, että ne avataan. Noin. Nyt se näppäs takas paikalle. Toinen puoli sama. Katsotaan, että ne kiduskannet on auki, että se kala pääsee hengittämään. Nyt me huomataan, että se kala virkoo. Voidaan ihan se tosta noin haavista päästä, niin se lähtee siitä uimaan. 10 vuoden päästä uudestaan. Kyllä. No niin. Tuolla tavalla. Ja ei kannata lähteä hakemaan nyt kuuta taivalta, vaan kun opitaan kalastaa haukea, niin 1-3 kilon kalat, ne on kaikista tärkeimpiä ja parhaita kaloja reenata, koska monesti ne on kaikista vaikeimpia tavallaan käsitellä ja niitä saa paljon, jolloin saa nopeasti niitä toiston määriä. Eli kun sä opit käsittelemään 1-3 kilon kalaa hyvin niin, että sä oot itse turvassa, niin silloin sä oot valmis ja myöskin valmistautunut kalastaa niitä isompia kaloja. Toi oli erittäin hyvä pointti. Peruskoulussakin lapset aloittaa opiskelun A:sta ja 1:stä. Tästä se lähtee Suomen surkeimman hauenkalastajan hauenkalastusperuskoulu peruskalojen vapauttamisesta. Hyviä vinkkejä. Kiitti Jani.